Onko? Haikut laillisti kannabiksen koronan keskellä vuonna 2022, joka vapautti kasvattamisen, käytön sekä myymälöiden perustamisen. Näitä vihreällä hampunlehdellä varustettuja myymälöitä onkin avautunut lähes joka nurkalle, erityisesti matkailijoiden suosimmin paikkoihin, ja hintaa kukinnolle tulee paikasta riippuen 10 sentistä muutamaan dollarin grammalta. Julkinen hatsittelu ei kuitenkaan ole sallittua, mutta yleisesti ottaen ilmapiiri on hyvin suvaitseva, ja pössyttelijöitä löytyy lähes jokaisesta kuppilasta tai guesthousesta. Kourongilla oli oikein mukava meno, vaikka paikka kehittyy vuosi vuodelta enemmän kaupallisemmaksi. Teitä rakentuu ja erityisesti kiinalaisille rikkaille turisteille suunnattuja tasokkaita hotelleita ja resortteja näkyy yhä enemmän. Löysimme tuolta myös muutamia suomalaisia eksyneitä sankareita, muun muassa Lost Boys-nimisestä Bäkkäri-hostellista. Länkkäriyritysten omistajille oli oikein huikea yhteisömeininki, johon porukkaan päästiin nopeasti tutustumaan. Meininki oli aitoa, bissejä sai yleensä minimihintaa menusta huolimatta näin hiljaisen kauden aikaan, ja tärkeintä oli yhdessäolo ja toisten tukeminen. Tässä vaiheessa matkaa ei tullut vielä kuvailtua paljoakaan, sillä tarkoitus oli nauttia ja elää hetkessä, eikä edes aloittaa videoiden tekemistä. Kuka se täällä? Chot chot, chot chot. Kourong Samloemilla, Mumbai Bay eli 20 Bayllä täällä on vesiputous. Vietettiin viikko Kourong Samloemilla, Mumbai Bayllä, jossa oli täysin autiota. Meno oli siis hyvin hiljaista, yli puolet paikoista oli kiinni, odottamassa muutaman kuukauden päästä alkavaa turistikautta. Majapaikkamme Kampot Beach House oli kerrassaan mainio $5 bungalovin hinnalla, sisältäen kaikki vesiaktiviteettilelut, kajakit, suppilaudat sekä mukavia ihmisiä. Tuolla on cold touch. How's the coconut? Syötiin perheillallisia ja tehtiin yhteisiä retkiä, uitiin ja rentoitiin hemmokissa kokonutin kerran, kunnes oli aika jatkaa pois saarilta. Sää näytti aamusta pahalta, mutta onneksemme tyyntyi laivaan päästöämme hieman kello 7 jälkeen. Otimme paikallisen hitaan paatin $5 kappale hintaan. Pikapaatti olisi kustantanut $20 per nenä. Matkaan kului 3 tuntia, mutta rauhassa ilman kiirettä matkaminen on aina mukavampaa ja ehtii nauttia maisemistakin ja nähdä aitoa paikallista menoa, niin kuin aitoon travellaukseen kuuluu. Seuraavat tunnit kuluivatkin melkoista pottupeltoa kynteessä minivänissä pää milloinkin kattoon paukkuessa kohti suosikkikaupunkienne Kambodžassa, Kambottia. Kambodžaan mennessä säästyy suurelta päänvaivalta sekä tuk-tuk-kuskien kanssa hintojen sopimiselta lataamalla PassApp-nimisen Uberin korvikkeen, jolloin saat automaattisesti tilattua paikallisella hinnalla tuk-tukkeja minne tahansa. Muutaman kilometrin matkat ovat dollarin luokkaa, kun suoraan kuskilta sellaisesta usein länkkäri pulittaa vitosesta ylöspäin.
Hello. Welcome to the bathroom. This is a bathroom, hot shower. This is Leila. Nice room. Here is a kitchen. Sink is full of shit, like not usually, but now we have a stove, we have a fridge, a freezer. Welcome outside. Here are tiny hobbit houses. Here is a natural pond. This is a water that gets filtrated through this own filter system through stones and stuff, and it's very nice water. Then next to it is a pool with chemicals, not that nice, tastes like chlorine. Here we have a nice pond with some frogs and maybe some fish, I don't know. Here we have a gym. Here we have a jacuzzi. And here is a infrared sauna and a steam sauna. Amazing. Beautiful. Tämä kissa käveli yhtenä päivänä Maukuen asuntoomme ja ei sitten tahtonut poistua, joten se asusteli luonamme loppuviikon. Se oli todella suloinen ja tykkäsi nukkua paljon, joten annottiin sen asua kanssamme. Se oli puhdas ja piti itsestään hyvää huolta, söi ja hengasi sekä nukkui kanssamme. Se taisi pelätä ulkona olevia koiria. Sitä jäi kyllä ikävä, mutta oli aika jatkaa kohti Kambodžan pääkaupunkia, Phnom Penhiä. Kambodžan lähihistoria on hyvin raaka. Lähes yksi kolmasosa populaatiosta murhattiin kommunistisen punakaartiliikkeen aikana sisällissodassa. Erityisesti kouluttautuneet ja liikettä millään tavalla vastustaneet ihmiset lähetettiin vankileireille, joista harvat selvisivät. Kaikki tapahtui 70-luvun lopulla, eli vanhemmalla ikäpolvella traumat tapahtuneista ovat vielä vahvasti läsnä. Toi on kyllä korkea rakennus, toi on oikealla tuossa, katohan. Kato miten korkealle se menee. Sitä ei... Hyvä, kun näkee. Kambodžalaiset ovat itsessään todella ystävällisiä ja selkeästi haluavat unohtaa tapahtuneet ja keskittyä elämiseen. Niin kuin aina, kyseessä ei ollut kambodžalaisten sota, vaan perinteisesti jenkit tuki toista puolta ja Neuvostoliitto toista puolta. Vastuulliset kenraalit tuomittiin vasta 2010 vuoden aikoihin, kun suurin osa vastuullisista oli jo menehtynyt muista syistä. Kambodža on upea maa rikkaalla historialla, ja se on ensimmäisestä vierailustani saakka ollut yksi lempparimaista tietyn vapauden tunteen ja ihmisten ystävällisyyden ansiosta. Sinne menee tietyn tyyppiset elämän sankarit, joilla on paljon tarinoita kerrottavaksi. Kiitos jälleen kerran! Matkamme jatkui seuraavaksi kohti Laosia, eritoten Dondettia, joka sijaitsee Kambodžan rajan lähellä 4000 saaren rykelmässä Mekonjoen rannalla, mistä Madventuresissakin on yksi kokonainen jaksossa tähän sekavaa meininkiä. You are in Lao. Lao? Yeah. One beer Lao and hangover special, please. Lähtee
pääsimme tapaamaan sinne ystävämme sekä tutustumaan tähän minullekin vielä vieraaseen kulttuuriin ja valtioon pidemmän aikaa. Sitten lähdetään Laos Borderille. 20 maksettiin tästä tuntimatkaa. Kiitos paljon videon katsomisesta ja lisää videoita on luvassa seuraavaksi Laosin puolelta. Muista siis tilata kanava, niin ilmoitan uudesta kontentista nopeammin kuin huomaatkaan. Siunausta siis sinulle ja nähdään pian!